se Janne juttua, kun mä äänestin. Ja olisiko siinä, jos sanoo 0,5 hehtaaria, kuulostaako pöljältä? Mun mielestä se on niin kuin noin pikkasen alle olisi ollut puoli. Et näistä puista pari oli kaupungin maalla, mutta niin kysyttiin sitten lupa, että saatiin nekin. Siellä on yksi sellainen vaalea pyyhe siellä Kuinka paksuja ne? alamökin siinä tuolilla sisällä. Sitä mä en tiedä, koska Onneksi ei kysynyt sitä, että kummasta päästä. kato, Janne kaatoi aiemmin Miksu ja pappakooli, ne Janne kaatoi itse niitä, mutta nyt ne oli semmoisella kohdilla Janne, että hän ei viitti ruveta kaataan yksin, niin se otti sen miehen sinne. Siellä oli aika paljon puita muuten. Tuolla. Sehän näyttää ihan täydeltä. Meinaatko sä, että nämä tuoreet kilkkusit laittaisi ihan pinoon? Kyllä kai ne täytyy siihen laittaa. Muistatko sä, kun yksi vuosi oli tässä semmoinen tehty kanssa semmoinen ympyrä ja sitten sinne vaan heitettiin ne puut. En mä muista. Oliko siellä joku verkko? Siinä oli varmaan verkko, mä luulen. Joo, sillähän ne tekee nykyään. Meillä on kotona nyt semmoinen iso. Joo, sillähän ne nykyään tekee ammatti-ihmiset siitä. Mä yhden vielä keijon puun otan, kun ette sanomaan, että se sopivan kokoisen, jos se olisi oksia. No mä lähdin tonne ylös, niin tuu perässä. Tässä olisi aika hyvä. Hei, me voidaan vielä sun kanssa tätä polkua laittaa tosta. Hei. Tehdäänkö uusi polku vai? Ai, eiku aitan. Tää huono lähellä. Tarviiko tää vielä vuokkia? Aitan polkua. Haravoida sillä aikaa. Mulla on oikein tässä tämmönen hakku näytös. Ei ihan. Mammastahan on kans hyviä kuvia, kun se pilkkoo puita. Kyllä Keila pitäisi olla aina isompi kirves tuossa hommassa. Mä oon muistaakseni ostanut tämän kirjan, jos nyt ihan väärin. Täällä on joskus niin surkeita ne kirjat. Tää se voi oikein kannattaa melkein se kasalla antaa aurinkossa. Niin. Mä oon kyllä sitä mieltä, että sitten vasta pinoa, kun ne on kuivia, mutta en tiedä mihin ne saataisiin sitten järkevästi. Keväthän on hyvä puutupuudutus. Kuukausi heti jos ei kovin paljon saada. Ei ne kuivu niin nopeasti. Kuivut on aika kosteita.